Kyllä vähän jänskättää, että mitä tuleman pitää, mutta pidetään lippu korkealla. Jänni. Niin, kauhea jänni. Mihin se puukko laitettiin? Kaakka hätä. Se kuuluu koko aamu. No meillä on niinku tässä. Joo, se ykkönen. On se tuonne päin. No on se sinne. Salla on niinku tuolla päin. Niin, Salla on niinku tuolla päin ja Kuusamo. Niin. Kuusi. No en näe tuonne. Oliko se katsoa? Ai niin, se tuolla. Ois se. Vai hän siihen laukkuun, mikä menee. Katko vapa pojat toki. Tämä se on sama mies. Mikä se hyvin on ollut? Ihan ensimmäisenä nyt tästä, niin tuolla Jussin tykö, sieltä saattaa semmoisen jonkunlaisen möykyn, mikä sisältää jonkunlaisen majoitteen. Ja porukalla olisi tarkoitus, että siitä rakennatta semmoinen, niin kuin se pitäisi olla. Ja semmoinen tähän ihan ympäröivälle alueelle. Eli me ollaan tässä yötä. Te olette tässä yötä. Vaikka joku saattoi luulla, että joudutta tänä päivänäkin vaeltamaan pidemmästikin, mutta pikku yllärinä, niin ei tarvinnutkaan vaeltaa. Tämä on semmoinen henkisen keskittymisen päivä. Huomista tositoimia varten. Ja tästä te ensimmäisenä rakennatte kodin itselle. Yhdessä te olette kaikki tämän saman pussin sisällä ikään kuin ensi yötä. Onko mitään kysyttävää? Saat ei muuta uimassa illalla. Saa ja suorastaan piittää. Joo, näin reiti. Joko, miltä näyttää? Hyvältä. Vau. Kyllä ei. Lähteekö? Oh. Tulee pienempi. No niin. Leikkaat sen on siellä. Mitähän tästä tulee? Hyvältähän se näyttää. Mitäs me nyt tehdään näistä? Miksi pitää, jos sitä laitetaan sinne folian sisään? Kyllä, kyllä. Nyt vähän kato, mene tästä sitten vähän niin syvempään. Noin, sitten tulee saat se koko selkä. Ruto, tai käännäkö toisinpäin sen kala? Ei tarvitse. Entä tämä tästä, tämä liha? Häh? Otetaan toinen puoli. Mulle on nyt tästä puukko. Katoako akka on ennenkin filiaan? Kato lohi joen varrelta. Sillä on vertailukuva. Vähän pienenlainen vai olit? Voi. Siellä tuli viimeinen. Niilo, tuoppa se pakin kanssa sitten. Milläs me saadaan? Sen pitää tehdä. Ettei me saa ripulia. Ei teillä oikein makkille tuohon. Voi, siitähän tulee hyvää. Haluatko näyttää foliasta vai näin? Laitetaan näin. Se lähtee paremmin. Ei se mene tänne. Onko lohi hyvä? Joo. Tuut on kyllä vähän. Älä rykkyillä. Tää alkaa kohta olla. Siksi mä pitäisin vielä tohon. Kaikki on mitä sitten vielä arvoittaa. Mm. Oikein makuinen maustekko. Ei osaa tää kukkulaa arvii. Nattasia. Oisko nyt? Pitäisikö sitä siirtää muuten nyt? Hyvä. Joo, keskimme. Kuinka iso se pitää olla? Kyllä se on varmaan. Nyt! Oliko lämmintä? Ei paha. Ei yhtään paha.
meni. Otetaan nyt vauhtia hypätään. Salla, in the middle of nowhere.